Mä oon saapunut Raaheen. Nyt mennään takomaan tulevaisuutta, eli tutustumaan terästehtaaseen, jossa kevennetään koko Suomen hiilipäästöjä. Niin miten tää ikivanha teräs liittyy tulevaisuuteen? No sä oot ihan oikeassa, teräs on tosiaan vanha, mutta se on niin hieno materiaali, että sitä voidaan koko ajan löytää uusia ominaisuuksia ja sitä voidaan kehittää paremmaksi. Meillä on tosi tärkeää, että me oltaisiin myös maailman ensimmäinen täysin fossiilivapaa teräsyhtiö. Nyt mennään meidän analyysilaboratorioihin. Lauri tulee kertoa sulle vähän enempi. No tää ei ole madonreikä, vaan tää on putkiposti. Tällä näytteet saapuu noin kilometrin päästä. Masuneilta ja myös terässulato. Käynnistä vaikka robotti tuosta. Hyi! Toi on pelottavaa! No niin, nyt siellä on jyrsintä. Se näyte saapui, niin se jäähdytettiin ja kuivattiin ja nyt jyrsitään. Nyt se mittaa kemiallisen koostumuksen. Näillä tuloksilla juuri seostetaan se teräs juuri oikeanlaatuiseksi. Että esimerkiksi jos halutaan tehdä erikoislujaa terästä, niin sinne lisätään sopivat lisäaineet. Ja osa alkuaineista on myös haitallisia ja niiden määrää sitten vähennetään. Mut sit mennään takorautaa, eiks niin? Joo, tai sit lähtään valssaamalle. Lähetään katsoa, kuin sitä terästä valssataan. Hop ja palautus, hop ja palautus. Erikoislujan teräksen saa sillä, että sen seostaa just oikein ja sitten valssaa oikeilla parametreilla. Eli tuo, mitä me äsken käytiin katsomaan nauhavalssausta, niin siinä jokaisella rullaparilla on merkitystä sekä sillä jäähdytyksellä, minkälainen tuote siitä tulee. Eli täältä saa superterästä. No, periaatteessa joo. Kun sä puhuit aikaisemmin siitä hiilineutraalista teräksestä, niin mitä se oikein tarkoittaa? Se tarkoittaa sitä, että siinä valmistusprosessissa ei aiheudu eikä päästetä siis hiilidioksidia ympäristöön. Okei, kuinka paljon nykyään siitä tulee päästöä? Siitä tulee tosi paljon. Eli toi meillä, mikä meidän nykyinen tuotantotapa, niin se on yhteensä 7% koko Suomen hiilidioksidipäästöistä. Onpa ihanat verhot. Voisiko tänne muuten päästä kesätöihin? Onhan se mahdollista. Tänne pääsee yli 600 nuorta ensi kesänäkin kesätöihin. Että ei muuta kuin hakemusta kehi. Mullistavaa toi, että aikaisemmin hirveät päästöt aiheuttanut valmistusprosessi muuttuu hiilineutraaliksi. Nyt mä lähden tsekkaa, missä tätä materiaalivallankumousta voi opiskella. Eli suunnataan kohti Turkua! Täällä Turun yliopistolla kehitellään uusia materiaaleja teollisuudelle. Katsotaan, mikä on tulevaisuudessa uusi teräs. Mennään tsekkaan. Te kuulemma tutkit täällä sellaisia materiaaleja, joita ei ennen edes ole ollut olemassa. Me kehitetään vanhoja materiaaleja ja sitten kehitetään myös aivan uudenlaisia materiaaleja. Et täällä materiaalitekniikassa me keskitytään aurinkoenergiateknologiaan, akkuteknologiaan, organiseihin ledeihin, joustavaan elektroniikkaan ja sitten terveysteknologiamateriaaleihin. Voisitko siis kertoa mulle, mitä tämä joustava elektroniikka on? Se on ehkä helpoin näyttää esimerkillä. Eli meillä on täällä tämmöisiä polymeerikalvoja. Nämä on venyviä, taipuisia ja me johdetaan näiden päälle hopeananojohtoja ja näistä tulee silloin sähköjohtavia. Ja tämä voidaan puhua, että tämä on keinoiho, niin tässä on niin kuin, tämä toimisi näppäiminä, koska tämä on sensori. Aika skifiä. On se aika skifiä. Ja tässä meillä on tällaisia lehtirakenteita. Näitä me käytetään hyödyksi, kun me halutaan saada tämmöinen monimutkainen rakenne. Koska me ei itse pystytä rakentamaan tällaista hienoa rakennetta, niin me varastetaan se suoraan luonnolta. Sä voit ajatella, että tässä näkyy ne kaikki rakenteet. Olisi niin kuin yksittäisiä sähköjohtoja. Nois! Saatteko täällä piirtää seinille? Joo. Mitä tässä on? Ollaan täällä yritetty löytää majoranttia. Kyllä. Miksi tämä teidän tutkimus on tärkeää? No me tutkitaan vaikka, että miten voidaan korvata kriittisiä materiaaleja. Että vaikka aurinkokennojen osalta, että voidaanko kultaa korvata hiilellä. Ja itse asiassa mennään nyt katsomaan aurinkokennojen ikääntymistä. Jes, mennään. Aurinkokennojen ikäännyttäminen, mitä se tarkoittaa?
No, sillä voidaan niin kuin testata, että kuinka kauan nämä aurinkokennat pysyy niin kuin toimintakykyisinä. Siinä voidaan laittaa auringonvaloa ja tuulta tai sitten sadetta. Voisi ottaa tuolla aurinkoa? No ei ehkä ihan siihen tarkoitukseen, että sieltä tulee UV-säteilyä sen verran. Että... Mitä te teette tällä? Mitäs täällä sitten tehdään? Eli täällä meillä on akkuja. Ja ei mitä tahansa akkuja, vaan virtausakkuja. Eli nämä meidän uusiutuvat energialähteet, niin kuin aurinko tai tuuli, niin niiden tuotanto ei ole tasasta. Eli se energia pitää pystyä varastoimaan johonkin. Ja nykyisin virtausakuissa se on hyvä teknologia, mutta siellä tarvitaan vanadiumia. Ja se on tämmöinen kriittinen aine. Ja sen takia me pyritään löytämään sille uusia vaihtoehtoja. Sinne vaan. Täällä mä opin, että luonnosta varastaminen ei ole aina niin huono juttu. Mä oon nyt niin täynnä uusia materiaaleja, että pakko lähteä vähän sulattelemaan niitä. Moikka!